Pyhäjoen lukiolaiset ovat suunnitelleet tulevaisuuden Pyhäjoki-taloa kuvaamataidon valinnaisella kurssilla. Ensin me tulemme ravintolaan, joka toimii myös kouluruokalana peruskoululaisille. Semmoinen voima tässä teidän työssä on se, että ensin rupean aikuisena miettimään, että hetkinen, että taas kun ne puhuu koulurakennuksesta ja mikä tila ja hetkinen ja mikä nyt tässä on koulun tila ja mikä on kahvilatila, kunnes älyänkin sen, että teidän idea on se, että koulu on jo sulautunut, assimiloitunut siihen muuhun yhteiskuntaan. Inspiraatioita suunnitelmin on haettu Pyhäjoen luonnosta, historiasta, ilmapiiristä ja sen asukkaista. Sanoisin, että inspiraatiota Pyhäjoki-taloa on haettu modernista arkkitehtuurista ja maatalouskoneiden kirkkaista väreistä. Pyhäjoella pystytään niin kuin tarttumaan siihen tilanteeseen ja hetkeen ja just siitä yrittäjähenkisyydestä. Ja tämä meidän lukiohan ohjaa myös semmoiseen yrittäjyyteen ihan todella paljon. Ja semmoinen toimiva yrittäjyys, niin se vaatii semmoista kykyä muuntua. Ja meillä oli urheilullinen Pyhäjoki-aihe, josta tehtiin tästä tämmöinen. Miksi juuri urheilullinen? Halusimme Pyhäjoelle yhteisen tapaamis- ja kokoontumispaikan, jossa olisi urheilu yhteisenä tekijänä. Fennovoima, Pyhäjoen kunta ja YIT ovat allekirjoittaneet aiesopimuksen Pyhäjoki-talon rakentamisesta. Talo on tarkoitus rakentaa joen varrelle nykyisen kaupan paikalle. Että pyritään luomaan tämmöinen kokoontumispaikka, joka on mahdollista yhdistää Pyhäjokisten arkipäiväistä toimintaa ja tukemaan monissa palveluissa sitten jatkossa laajemmin, mitä tällä hetkellä tarjontaa Pyhäjoella on. Lukiolaisten mielestä Pyhäjoki-talo voisi olla rakennettu hirrestä ja siinä olisi paljon ikkunoita sekä viherkatto. Talossa olisi kauppoja, ravintoloita, uimahalli, taidemuseo ja kirjasto. Ja meidän näkökulma tässä meidän Pyhäjoki-talossa on yrittelijäs ja yhteisöllinen Pyhäjoki. Meidän Pyhäjoki-talossa niin keskeisin ja tärkeä idea on tämä yrityshautomo, joka on vähän niin kuin tämän lukion jatkumo. Haluttiin, että kehittyisi Pyhäjoki siten, että se palvelut olisi nuorilla, mutta minun täytyy myös sanoa, että hyvin monessa otettiin esille niin kuin kaikki ikäryhmät. Lapsista, nuorista, aikuisiin ja vanhuksiin, että kaikille pitäisi kehittää palveluja ja tarjontaa ja se on nuorilta ihmisiltä hienosti, että ajatellaan myös meitä vanhempiakin. Arkkitehdit olivat vaikuttuneita suunnitelmista ja oppilaiden ideoita voidaan hyvinkin ottaa käyttöön. Moni noista ekologisista lähtökohtista, mistä oli niin materiaalivalinnat ja sen luonnon läheisyys ja tämmöiset, oli ideoitu viherseinää ja näitä ja hirttä muun muassa, niin kyllähän ne voi niin kuin hyvinkin olla. Kiitos.